Niin, mutta nyt pitää muistaakin sitten se, että jos me aletaan jotakin lajia harrastaa, niin pitää ehkä tietää, mikä se lajin idea on. Eli puhutaan kehorakennuksesta, puhutaan yleisestä kuntosaliharjoittelusta, niin se ei ole crossfittiä, se ei ole painonnostoa, se ei ole voimannostoa, vaan se on vastusharjoittelua. Eli me halutaan tehdä omalle lihaksistolle jotakin. Ja vastusharjoittelun perusperiaate on se, että me tuhlataan lihasvoimaa siellä. Eli jännitetään lihasta vastusta vasten. Ja pyritään tuhlaa sitä lihasenergiaa. Jännitetään lihasta maksimaalisesti pientä vastusta vasten. Ja painonnostossa ja crossfitissähän se on päinvastoin. Halutaan mahdollisimman nopeasti, vaan nopeita liikkeitä. Ja... Eli yritetään nostaa mahdollisimman suuri kilomäärä mahdollisimman pienellä lihastyöllä. Eli käytetään räjähtävyyttä, tekniikkaa, muita lihaksia. Eli se on ihan kaksi eri asiaa. Eli mun mielestä niin hyvä vertaus on siihen, jos verrataan nopeuslaskua ja murtomaan hiihtoa. Eli ei murtomaan hiihtoa voi harjoitella laskemalla nopeuslaskua, vaikka siinä on sukset ja saumat. Eli on vaan tehtävää erilaisia työtä. Sehän kaikki nämä rajat on tosi hämärtyneitä. Mutta nyt sitten, kun sanotaan näin, että pyritään niin jännittää lihasta, niin mahdollisimman suurta lihasenergiaa käyttää mahdollisimman pientä vastusta vasten, niin se ei tarkoita sitä, että pitää treenata pienillä painoilla tai hitaasti tai ylipuhtaasti, vaan se, että mitä suurempaa vastusta vasten se lihas jännittyy, niin sen kehittävämpää se on. Eli siellä on vaan monta progressioastetta, eli jos me ei edes osata jännittää lihasta, niin meidän pitää oppia jännittää se lihas vastusta vasten. Niin kuin tiedät, tulee paljon tavallisia kuntoilijoita, jotka tulee salille, niin jos niille tehdään liikeohjaus, niin kyllä ne liikkeet oppii. Mutta nyt kun me aletaan ohjaa toisella tavalla, niin ne oppii löytää ne lihakset. Kyllä. Niin siitähän tässä on kysymys. Eli siinäkin näkee, että ne kilot on toissijaisia, mutta ne on seuraus, joita tulee ja niitä pitää hakea sieltä. Eli isompaa vastusta. Tulee se pienet painot harha siitä, koska tosi pitkäänkin treenoinen joutuu monesti lähteä opettelemaan pienellä painolla, kun lähdetään hakemaan tekniikoita uudestaan. Se on tehty alatalia satasella ja sitten se tippuukin se paino 40, niin totta kai se palaa takaisin sinne ylös. Joo, mutta itse tarkoitus ei ole tehdä pienillä painoilla, vaan tehdä lihaksella työtä. Ja sen jälkeen oppia tekee sitä isommalla ja isommalla painolla. Hyvä kuntoinen kaveri, ketä mä ohjasin aika sitten, niin penkkas 191 penkistä ihan hyvällä tekniikalla. Tehtiin just pinopenkki käsipainokunnarruksiin. 14 kiloa tuli 8. Kyllä. Tehtiin oikein. Niin. Laura itsekin, että on. Niin, mutta siinä se tuleekin just se, että kun se on tottunut tuottaa voimaa tiettyyn liikkeenmallissa. Niin, ja sitten tiettyyn liikkeenmallissa. Tiettyyn suuntaan. Niin, mutta nyt jotenkin hallitsen kokoa keho niin kuin kokonaisuutena. Eli tossakin ollaan käytiin videolla läpi, niin tämä on yksi semmoinen hyvä harha, että mä jossain näin, kun oli katsottu joitain asioita, miten mä olin esittänyt näitä asioita, niin sitten siellä joku sanoi siitä, että nämä on suunnattu jollekin erittäin edistyneille, eli plus 6-9 vuotta treenaille. No, se on aika jännä harha, koska se, että nämä on niin, että lihasta eristetään niin paljon. No, se kertoo vaan siitä, että joka sen sanoi, niin ei ymmärrä ohjaamusta yhtään mitään, että suurimman osa ajastahan mä ohjaan tavallisia ihmisiä. Nimenomaan, niin kuin mekin täällä. Niin. Eli pitäisikö ensin 6 vuotta treenata, että pystyy eristämään päin persettä ja sitten sen jälkeen vasta opetaan treenaamaan oikein. Niin, mutta tosiaan taas tulee, kun me katsotaan näitä liikkeitä, niin se vaatii niin kuin erittäin hyvää koko kehonhallintaa. Se, että me pystytään eristämään iso lihas, vaatii koko kehonhallintaa. Sun pitää pystyä hallitsemaan keskivartalon syvät lihakset. Tiedostaa sun rintakehän asento, tiedostaa sun ryhti. Se on kaikkea muuta kuin eristävää. Se, että me eristetään iso lihasryhmä, niin vaatii koko kehon hallintaa. Se on taas ihan eri asia, jos me tehdään työtä tai tempaus. Me hallitaan sitä kehoa liikkeen kautta. Se on ihan eri asia. Joo, eikä se, jos tähän tulee joku ihminen, kuten vaikka se on treenannut vaikka vuoden, se ottaa ohjauksen. Totta kai sitäkin ohjataan tarkasti, mutta sitä ohjataan sen kykyjen mukaan. Eihän sille tehdä niin, että ei siinä voi sille tavallaan aloittelemaan, että se voi jokaista kynärpää kulmaa laittaa sentilleen kohdalle. Ei se kerkeä omaksu niitä asioita, mutta totta kai ne niin kuin isommat linjat. Ja sitten lähtee pikkuhiljaa viemään sitä pidemmälle. Niin, ja se nimenomaan, että siinähän se onkin, se kuntos oli harjoittunut tavallaan nähdään sillä tavalla, että se on pitkä tie, jossa sä opit enemmän. Jos mä menen sitten pelaa golfia ja mä ottaisin golftunnin, niin ei ne opeta mulle ekalla tunnilla, että sun pitää lyödä 300 metriä heti kahdella lyönnillä. Kyllä sitä opetellaan ihan sitä pikkutekniikkaa aluksi, niin, miten se keho käyttäytyy siinä lyönnissä.